Moi! My fitness journey! Minun fitnessmatkani. Voisiko sitä kuvailla niin, mutta se tulee tässä. Mä haluan nyt painottaa, että mä puhun vain itsestäni. Mä en puhu siitä, minkälainen jonkun ihmisen pitäisi olla. Ja tärkeintä on se, että omassa kehossa on hyvä olla. Ei vertailla muihin, vaan se oma keho ja oma mieli. Kun ne kulkee käsi kädessä, niin se on tärkeintä. 4 vuotta sitten mä tein videon, minkä otsikko oli, että painan 64,3 kiloa ja rakastan itseäni. Silloin mä rakastin itseäni tosi kovasti. Mä olin aika hoikas kunnossa. Mä en urheillut ollenkaan, mulla ei ollut mitään lihaksia tai siis mitä. Mä astin salikorttia, kävin siellä 3 kertaa ja sit mä maksoin vuoden sitä. Aika basic tarina. Tässä on muutama kuva siltä ajalta. Ja miksi mulla oli niin hyvä itsetunto? Mä olin just alkanut seurustelemaan ja mä olin niin... Tiedättekö, mä kuulin vaaleanpunaiset lasit silmilläni ja mä olin niin rakastunut. Ja mun itsetunto oli siis korvissa. Ja sehän on siis maailman ihanin tunne. Mä oon jonkin verran puhunut siitä, että mulla ei ole aina ollut kauhean hyvä itsetunto. Ja jossain vaiheessa mä harrastinkin nuorempana sitä, että miten mä laihtuisin mahdollisimman nopeasti, niin sormet kurkkuun ja laattasin. Mutta se on takana päin. Hypätään suoraan vuoteen 2016. Mä olin siinä jo hetken ollutkin siinä parisuhteessa ja oltiin ehditty muistaakseni muuttaa yhteenkin siinä kohtaa. Ja koska mä en ole koskaan harrastanut mitään aktiivista urheilua, en lapsuudessa, en missään, se ei ole mulle niin kuin totuttua, tai mä en ole tottunut siihen, että aktiivista urheilua, miten se toimii, kuinka usein mä en tiennyt salitreeneistä yhtään mitään. Niin mä rupesin lihoamaan jonkin verran, koska mä söin aika epäterveellisesti, mä nukuin tosi huonosti. Mä olin just aloittamassa Energyn aamussa, koska mä aloitin siellä siis 2017 alkuvuodesta. Ja silloin mä muistan, että mä olin sitä mieltä, että mä olen elämäni voimissa. Mun itsetunto on koholla kuin mikä, mutta ei se sitten ollutkaan. Musta tuntuu, että nimenomaan mä en tiennyt sitä, että minkälainen on hyvä itsetunto. Mä en silloin kriiseillyt mun vartalosta muistaakseni niin paljon, kunnes mä näin mun vartalosta kuvia. Ja tässä on itse asiassa yksi kuva musta Balilla vuonna 2016 lokakuussa, kun mä oltiin siellä mun kahden kaverin kanssa. Ja mä muistan, että mä olin ihan kauhuissani, kun mä näin ton kuvan. Miksi mä olin kauhuissani? Niin oli ehkä se, että mä tajusin, että mulla on oikeesti aika huono olo mun vartalossa ihan niinku henkisesti ja fyysisesti, koska mä söin niin epäterveellisesti ja muutenkin en liikkunut tai mitään, niin mulla oli myöskin niinku tosi huono olla koko ajan. Ja sit tietenkin kun realistisoituu se, että miltä sä oikeesti näytät, kun joku vihdoin ottaa susta kuvan, koska se on jännä nähdä, että tona aikana mä en ottanut hirveästi kuvia itsestäni ja mä oon huomannut sen, että se yleensä kertoo tosi paljon jostain. Että mä en silloin koe itseäni seksikkääksi tai mitenkään, koska mä en haluaisi ottaa kuvia itsestäni. Vuonna 2017 mä olin sitten semmoisessa haastattelussa, missä puhuttiin vahvasta minästä ja itsetunnosta ja kaikesta tämmöisestä. Ehkä mä totean tähänkin kohtaan, että mä varmaan tiedän, minkälainen on hyvä itsetunto. Kuvat musta on tosi kauniita kuvia, mutta mulle ei ollut kyllä silloin hyvä olla mun omassa kehossa. Mä muistan, että tuolla vuonna 2017 mä sain tosi paljon kommenttia siitä mun videoihin, että vittu sä oot lihonut ja ootpa sä lihava ja läski ja näytän norsulta ja... Siis sehän tietysti murentaa ihmisen itsetunnon ihan täysin ja mä muistan, että mä poistin aina ne kommentit ja en halunnut nähdä sitä, mitä mieltä ihmiset oli musta. Eikä sillä pitäisikään olla mitään merkitystä, mutta koska oli niin huono itsetunto, niin sillä oli merkitystä mulle, tietysti. 2017 puolivälissä mä sitten erosin ja mä halusin vaihtaa elämässäni jonkun uuden vaihteen, mutta se vaati multa ihan sikana. Uuteen harrastukseen meneminen ja urheilun aloittaminen oli mulle ihan sairaan iso kynnys. Ja kaikki lähti siitä, että 2017 loppuvuonna mä tein Taco Bellin kanssa yhteistyötä ja mä menin seinäkiipeilemään tonne Helsingin Salmisaareen. Ja mä innostuin sit ihan sikana. Mä astin 10 kerran kortin, rupesin kiipeilemään siellä varmaan noin kerran viikossa mä kävin siellä. Mun ruokavalioon mä en silloin vielä kiinnittänyt minkäännäköistä huomioon. Se oli ihan normaali. Terveellisen ja epäterveellisen välissä. Mä söin tosi normaalia ruokaa aina. Mut silloin lokakuussa kaikki lähti. Sitten mä laitoin pitkän pohdinnan jälkeen semmoiseen paikkaan kuin Helsingin Core Trainers, joka on tuolla Hernesaaressa, viesti. Ja mä muistan, että mä etin sieltä netistä vaikka kuinka kauan sitten sähköpostia. Ja sitten mä laitoin yhdelle Kristalle, kenen tunneilla mä rupesin sitten käymään viestiä, että olisin kiinnostunut ja
olisiko tilaa ja saanko tulla kokeilemaan. Ja sit mä menin. Sanotaanko, että mä halusin niin kun nirhata kaikki sen jälkeen. Se oli mun elämäni hirveen rääkki. Ja mä muistan, että mulla niin tunteet pinnassa sen tunnin jälkeen. Mä itkin, kun mä menin autoon. Koska se oli ollut mulle niin raskasta, koska mulla oli siis niin järjettömän huono kunto. Enkä ollut valmistautunut mihinkään tollaseen. Eli tunnin ajan tykitetään ihan täysillä kaikkea. Kehonpainolla, painolla, niin että syke nousee. Se on hemmetin hieno treenimuoto, semmonen kore. Treeni ainakin mulle, se toimii. Tunnin ajan suoritetaan ihan täysi ja sit voi levätä. Mä olin aluksi siinä tosi paska, tietysti. Ja olin koko ajan pettynyt siihen, että mä oon se, joka on aina viimeinen. Mä oon se, joka ottaa kevyimmät painot. Mä oon se, jota joudutaan aina odottelemaan. Mut mä päätin ylittää itseni ja sen mä tein. Ja mä menin sinne joka ikinen viikko ja jatkoin ja jatkoin ja jatkoin. Mä innostuin ihan järjettömän paljon siitä, että mä rupesin heti huomaamaan mun kehossa muutoksia. Mä huomasin, että mä jaksan paljon paremmin. Ja sen lisäksi mä kävin lenkillä. Tai siis käyn edelleenkin, mutta silloin mä aloitin sen lenkkeily ihan kunnolla. Mä asun tosi lähellä Töölönlahteen, vaikka se on maailman tylsin lenkkireitti mennä sitä ympäri. Mut kun mä tiedän kuinka pitkä se on, mä tiedän missä kohtaa mä voin vetää, niin missä on ylämäki, missä voi vetää spurtia ja tiedättekö kaikkea tällaista. Niin se on mulle tuttu ja turvallinen, mä käyn sen edelleen. Tuli vuosi 2018. Jatkoin edelleen siellä korella käymistä. Välillä mä kävin uimassa jopa. Jos mulla meni paikat jumiin, esimerkiksi selkä menee mulla tosi usein jumiin, jos mä treenaan selkää, niin sit mä kävin uimassa. Sitten mä kävin siellä kiipeilemässä ja sit mä kävin korella, lenkillä. Harrastin tällaista ja mä koitin urheilla noin 2-3 kertaa viikossa. Ja silloinkaan mulla ei ollut vielä mitään ruokavaliota. Mä en syönyt mitään proteiinijauhoja, proteiinivanukkaita, mitään tällaisia. Mutta silloin mä kuitenkin söin niin kuin kaikkea. Mä söin lihaa jo silloin. Alkuvuosi meni tosi nopeasti. Mä koitin treenata aika paljon, koska mä tiesin jo silloin, että mä oon menossa selviytyä Suomi-ohjelmaan. Ja mä ajattelin sillä, että mä tarviin voimaa siellä, vaikka loppupeleissä se on aika pieni osa. Että sä et niin kuin periaatteessa pärjää pelkästään sen voiman avulla siellä. Mä sirottelen näitä kuvia. Tässä on itse asiassa yksi kuva musta 2018 helmikuussa, kun mä olin tilannut uudet bikinit. Niin mä olin ottanut tämmösen peiliselfien itsestäni. Sitten tuli selviytyjät. Se laittoi mun aineenvaihdunnan aika sekaisin. Siinä kohtaa mä laihduin noin 8-10 kiloa. Mut niin kuin varmasti hyvin ymmärrätte siellä, niin ne ei ole tommosia pysyviä kiloja onneksi. Luojan kiitos. Mun paino palasi silloin tosi nopeasti ennalleen. No voitte kuvitella, että sitten kun mä tulin sieltä, niin kaikki ruoka mitä mä söin, ja totta kai mä söin ihan järjettömän paljon, koska mulla oli tosi kova nälkä, niin kaikki se ruoka meni suoraan luihin ja ytimiin. Ja silloin mä muistan, että mulla oli tosi iso kriisi sen kanssa, että mitä jos mä nyt lihoon. Mä oon kuitenkin aina ollut tosi kriittinen omaa vartalooni kohtaan, ja edelleenkin oon. Se oli tosi iso pelko, mikä mulla oli. Mutta sitten se aineenvaihdunta kyllä ajallaan tasantui sen kanssa. Alkaa mielenkiintoisin vaihe. Heinäkuussa 2018 tässä on video minusta, kun koitan vetää leukoja. Ja sehän ei mene kahden putkeen. Eikä siinä mitään. En pysty vieläkään vetämään leukoja. Kävin toissapäivänä lenkillä ja yritin. Tässä lopputulos. Ei sekään mennyt kahden putkeen. Mutta jonain päivänä se on mun goal, että mä saisin vedettyä leukoja. Selviytyjen jälkeen mä tapasin Hanneksen jossain baarissa ja mä ehdotin hänelle, että voisiko hänestä tulla mun personal trainer. Voitaisko mä ruveta treenaamaan niin kuin kovaa ja mä haluaisin ruokavalio ja kaikkea. Silloin se sopi aikataulullisesti Hannekselle tosi hyvin ja mä treenasin silloin pelkästään Hanneksen kanssa. Siinä välissä mä en käynyt korella ollenkaan ja me treenattiin Hanneksen kanssa 3 kertaa viikossa. Välillä ulkona, välillä sisällä, mutta tosi paljon lihaksia treenattiin, koska mulla ei ollut lihaksia ja mä halusin niitä tosi paljon.
Ja silloin mä sain myöskin sen ruokavalion. Musta tuntuis, mä jotenkin kartan sitä, että mä nyt näyttäisin sen ruokavalion, mikä se oli, koska mä jotenkin kauheasti pelkään sitä, että joku rupeaa syömään sen mukaan. Koska joku voi ajatella, että no toi pääsi tohon kuntoon ton kanssa, niin mäkin pääsen. Koska ne pitää kaikille suunnitella aina erikseen. Mut mä söin aina aamupala, lounas, välipala, päivällinen, iltapala. 5 kertaa päivässä 3 tunnin välein. Se sopi mulle tosi hyvin. Mun mielestä siinä ei ollut yhtään liikaa ruokaa, sitä oli kiva tehdä. Mut sanotaanko, että mun itsekuri on niin järjettömän huono, että loppupeleissä, vaikka se auttoi mua, se johdatti mua tosi hyville ruokaväylille, ruokavalioväylille, niin tommonen tosi tarkka meal preppaus ja tommonen, niin se ei sovi mulle. Koska sit musta tulee tosi rajoittunut. Ja sit kun mä ylitän mun rajat, niin sitten että kun mä syön järjettömän paljon niin kuin kaikkea huonoa. Mut tässä on kuvia, miltä mä näytin 30. päivä heinäkuuta 2018. Mä halusin ottaa aika huonoja, koska mä oon tosi huono ottaa tämmösiä kuvia itsestäni. Harmittaa jopa, etten ottanut parempia. Mut tältä mä oon siis näyttänyt ennen ton projektin alkua. Eikä siis, mähän olin tosi paljon jo hoikistunut tosta verrattuna sitten muutaman vuoden takaiseen. No sit muija rupes reenaamaan. Musta tuntuu, että mulla ei ollut aikaa mihinkään muuhun kuin treenaamiseen ja koko ajan miettimiseen siihen, että mitä mä syön ja mitä mä syön. Mut se oli kuitenkin mulle tosi helppoa. Ja mä noudatin sitä ruokavalioa 1 kuukauden. Ihan tasan tarkkaan 1 kuukauden. Mutta edelleenkin mä noudatan sitä ruokavalioa. Mä syön tasan samat aamupalat, samat iltapalat. Mä käytän pelkästään gluteenittomia tuotteita aina arjessa, kun mä syön. Mut sit taas mä en oo niin tarkka viikonloppuisin. Mua ei se niin kiinnosta. Lokakuussa mä treenasin Hanneksen kanssa ja sit mä otin siihen vielä lisäksi, että mä rupesin käymään siellä Core Trainersillä. Kiipeilemässä mä en oo käynyt kauhean pitkää aikaa. Harmittaa sinänsä, koska se on ihan sairaan kiva laji. Ja siinä esimerkiksi puristusvoima on semmonen, mikä kehittyy huomattavasti nopeammin kuin esimerkiksi missään muussa liikuntamuodossa, mitä mä oon siis harrastanut. En halua vertailla jotain, mistä en edes tiedä. 20. päivä lokakuuta mä oon sit ottanut uudet kuvat itsestäni. Tältä mä oon näyttänyt ja miten rusket... Siis miten mä voin olla noin ruskettunut tollon vielä? Kyllä, mä olen lokakuussa 2018 ottanut nämä kyseiset kuvat. Mä oon järkyttynyt. 3 kertaa viikossa koitan aina urheilla. Ja nyt mä oon ottanut lisäksi sulkapallon. Golfia mä en vielä laske, koska mä oon käynyt 2 kertaa ja mä oon ihan paska. Ja ärsyttää mua. Mut mä kehityn siinä vielä. Mut sulkapalloa mä käyn pelaamassa kerran viikossa, koska se on mun mielestä... Se on niinku yksi parhaimmista urheilumuodoista. Se on koko ajan siinä liikutaan, mulla tulee niinku hiki siinä aina ja saat ihan loppu sen jälkeen. Siinä saa purkaa niinku kaikki aggressiot, mitä on viikon aikana ollut. Sitten pääsemme tähän päivään vuonna 2019, kun olen jatkanut PT:n kanssa ja Korella. Tärkeintä on se mun mielestä, mikä on niinku auttanut mua, on se, että se on säännöllistä se liikunta. Mun ruokarytmi on säännöllistä. Mä koitan pitää sen tosi säännöllisenä. Mä yritän syödä mahdollisimman puhtaasti. Terveisin eilen. Söin pakastepizzan, koska mulla on menkat alkamassa ja mua ärsytti. Ja mun teki mieli pakastepizzaa, niin mä söin sen. Tässä on kuvat mustaa. Tänä päivänä mä en oo koskaan ottanut itsestäni takapäin kuvia. Ja mä en tiedä miksi. Mut kun mä jotenkin halua nähdä. Mutta mä tiedän, että mun perse on kasvanut. Sen mä oon nähnyt itse. Ja oon kuullut huhua. Ja tossa on kuvat, missä mä en jännitä vatsaa. Ja sit on, missä mä jännitän vatsaa. Tai jännitän vatsalihaksia. On mun mielestä tärkeä huomioida ne molemmat. Tällainen oli minun fitness journeyni. Mä tietysti sitten kyselin teiltä jotain kysymyksiä, että mihin te haluaisitte vastauksia. Laskinko mä koskaan kaloreita? Sitä kysyttiin. En laskenut koskaan kaloreita. Mä joskus nuorempana silloin, kun se syöminen ei todellakaan ollut tervettä, niin katselin jotain kaloreita kaupoissa ruuista. Niin se, jos joku oli mulle tosi stressaavaa, niin en koskaan laskenut kaloreita. Lisäsikö liikunta ruokahalua? Lisäs. Kyllä. Ja mun mielestä on tosi tärkeää, että jos käy treenaamassa, niin syön sen päivän isoimman aterian, on siis lounas tai päivällinen, niin aina sen treenin jälkeen. Onks mulla ollut kausia, kun mä en ole liikkunut ollenkaan? On.
Ja mä oon silloin tosi kiukkunen, mua ärsyttää, mulla on semmonen fiilis, että kaikki se työ, mitä mä oon tehnyt noin 1,5–2 vuoden aikana, oli turhaa. Niin se ei tietystikään ole. Esimerkiksi jos se on ollut kipeä vaikka jonkun viikon ja sit se palautuminen on kestänyt niin joku 2 viikkoa. Voi olla, että mä oon liikkunut ja mua ärsyttää mennä sinne salille, mua pelottaa se silloin, koska mulla on semmoinen olo, että mä oon rapakunnossa. Tietysti se ensimmäinen kerta saattaa olla vähän vaikea. Kyllä se palautuu siitä sit tosi nopeasti kyllä se kunto takaisin. Miten alkoholin käyttö? No, kyllä mä oon alkoholia käyttänyt niinku ns. Ihan normaalistikin. Et jos mä oon lähtenyt juhlimaan, niin mä oon juonut. Mä en oo vetänyt mitään diettilinjaa silleen, mikä se on? Vodka sooda limellä. Sehän ei. Sitä paitsi se maistuu perseellä. Kyllä mä oikeastaan jatkoin sitä ihan normaalisti, mut sit mä oon vähentänyt vaan ajan myötä ja se on johtunut ihan muista syistä. Ja tärkein kysymys, mikä minua motivoi? Mulla on semmonen olo, että mulla on jonkinnäköinen ehkä riippuvuussuhde tai ehkä semmonen, mä tarvitsen liikuntaa tosi paljon. Silloin kun mä menen treenaamaan, mä en mieti mitään muita asioita, mä en mieti mitään ihmissuhteita, mä en mieti työtä, mä en mieti mitään. Mä en mieti yhtään mitään, en raha-asioita, en mitään. Jos mä saan edes 1 tunnin päivässä, että mä mietin mitään, niin mä maksan siitä maltaita. Mä seuraan tosi paljon Instagramissa treenivideoita. Mun mielestä on kiva saada uusia treenitapoja ja muotoja ja liikkeitä ja kaikkia tollasia. Ja semmosia ihmisiä, jotka nimenomaan treenaa hyvän maun rajoissa eikä niinku itsensä ylitse. Ja myöskin mua motivoi ihan hirveesti tommoset kuvat, mitä mä oon ottanut itsestäni, että muutosta on tapahtunut. Ja mulla on päivä päivältä parempi olo mun kehossa. Ja yksi asia, mikä mua motivoi, on tää kello. Mä astin tämmösen iWatchin. Mulla oli tätä ennen semmonen joku Polarin aktiivisuusranneke, mut se ei ollut mun mielestä niin hyvä. Tää on hyvä, koska tää on synkronoitu tuohon mun puhelimeen ja mä näen täältä kaikki suoritukset ja liikunnat ja tavoitteet ja kaikki mitä mä oon tehnyt. Noi on semmosia asioita, mitkä motivoi mua varmasti eniten. Moni sanoo myöskin sitä, että on tosi vaikea saada se perse nousemaan sieltä sängyn pohjalta tai sohvan pohjalta. Tää on ehkä ärsyttävin asia, mitä mä tuun seuraavaksi sanoa, mutta koska siis mä itseään ärsyttää, jos joku sanoo mulle näin. Mut sanopahan kuitenkin, aina kannattaa ajatella siinä kohtaa niin, että jos mä nyt teen sen, niin mulla on jälkikäteen helvetin hyvä olo. Eikö se ole ärsyttävästi sanottu? Mulla tulee ehkä jopa vähän kylmät väreet tosta. Mut kun se on totta, se on se, mikä saa mun perseen nousemaan sieltä sohvalta tai sängyltä. Ja vaikka mä oon väsyttäis, mä oisin ihan silleen, aah mä vihaan tätä. Mä oon joskus siis pelännyt salille menoa niin paljon jonkun tiettäkö railakkaan viikonlopun jälkeen, että mä haluaisin vaan niin kun, tiettäkö jäädä siihen eteeseen makaamaan ja olla silleen esittää kuollutta. Mut sit kun mä oon tehnyt sen, niin mä oon silleen, että noni, se tehtiin. Jos herää ihan mitä vaan kysymyksiä, kysy. Mä koetan kommenttiboksissa vastata siihen. On tärkeetä, että on hyvässä kehossa hyvä fiilis. Muista se. Olipa kiva tehdä video. En ole tehnyt pitkään aikaa. Hirveä kynnys aina nousee sit, jos on tekemättä jonkin aikaa. Oli kivaa. Toivottavasti tykkäsit.